Kääminen otti pallon, syöttää Mika Salmiselle, Mika Salminen haastaa. Ja Leevi Ikävalko kiihyttää hyökkäykseen. Rauhoittaa pakille. Toinen pakki. Sinuhe Vallihammer vääntää kulmassa Niina Häkkisen kanssa. Janne Junkarinen. Petri Kauko. Leevi Ikävalko. Petri Kauko. Hyvin pyörii julkisten peli nyt. Petri haki sieltä Kaltiva Mikolle syöttöön, mutta se katkaistiin. Eetu Etelämäki haastaa siinä pelaajia. Miika Turunen ottaa pallon, syöttää tuomarille. Aina Kääminen taistelee. Ja Miika Turunen tekee toisen maalin. Siinä tuli pikkuinen vaihtovirhe. Ja Miika rokotti vaihtovirheestä saman tien. Nyt ei ole ihan varmaa, että tuleeko suora lähetys perille. Täällä on tää verkossa häikkää. Katsotaan sitten ainakin jälkilähetyksenä. Juho Lahtinen hassutteli siinä Arja Korisevan ja uudestaan nostaspas hyökkäämään, joka katkaistiin. Hyvin pallo pysyy uudestaan Oostarsin hallussa. Hyökkäykseen ei oikein päästä, mutta hyvin pallo pysyy hallussa. No nyt saatiin hyökkäys lähtemään. Oskari Joutsen vie pallon, nostaa, hassuttaa. Siinä menetettiin pallo. Vielä on Oskarilla kiikaritehot. Katsotaan miten menee sitten loppupeli. Ja sieltä pallo maaliin. Maalivahti torjuu puolittain, mutta sieltä se pomppi maaliin. Jos en väärin katsonut, niin maalintekijä Toivo Saksalla. Kuunnellaan vielä kuulutusta. Maalissa Petteri Pokkeela torjuu hienosti kypärällään. Käytti päätään kerrankin. Maalin teki Toivo Saksala äskeisessä maalissa. Julkisijoukkoista numero 6, Arttu Pihlainen on ollut kovassa iskussa. Nyt on pallo just hallussa. Hänellä on selkeästi paljon kokemusta salibändin pelaamisesta. Arttu Pihlainenhan on viettänyt nuoruutta ja lapsuutta Uuraisilla, että silleen tuttu paikka hänelle.
Petteri Pokela torjuu. Petri Kaukola pallo. Leevi Ikävalto yrittää ratkaisua. Petteri Pokela torjuu. Jonne Junkkarinen, salibändin maailmanmestari, näyttää siinä miten palloa hallitaan ja siitä vähän kiss ja syöttö Petri Kaukolle ja Petri Kauko vetää ja Petteri Pokela nollaa Kaukon yritykset. Leevi Ikävalto ottaa sisäänlyönnin. Eipäs laitakaan. Siinä suunnitellaan Sinuhe Wallinheimon kanssa kuvioita ja sieltä lähtee Kalteva Mikolle, mutta ei mennyt perille syöttö. Markus Hänninen ottaa palloa ja lähtee hyökkäämään, syöttää sinne numerolle 77. Jonne Junkkarinen pitkä avaus ja rangaistuslaukaus. Ja katsotaanpa kuka lähtee suorittamaan. Arja Koriseva. Arja Koriseva lähtee suorittamaan rangaistuslaukausta. Yleisö mylvii, Arja saa kannustusta. Petteri Pokela maissa yrittää nollata Arjan. Ottaa rennosti, helplee päätään vähän. Ja nyt Arja lähtee liikkeelle. Liigakokemus löytyy Arjalta. Assuttelee, vetää Petteri nollas Arjan yrityksen. Hyvä yritys. Nina Lager ottaa pallon, syöttää Tiinan läpi ja rangaistuskuljetus. Siinä oli läpipääsemässä pelaaja ja sieltä Mikko Hirvonen korkealla varalla otti pallon haltuun ja sehän on Rankkarin paikka. Rankkarin vetää Miika Turunen. Kultakunners juniorin. Yleensä mylvii myös Miikan rangaistuslaukaus yrityksessä. Miika lähtee liikkeelle rauhallisesti. Näitä harjoiteltu reeneissä kovasti. Vanha Myrkky keskittyy. Miika pyrkii ratkaisemaan. Laukaisu vaavistuksen ohi. Yritys hyvä. Miika jäi vielä kentälle, ei voinut kantaa kiviä sinne. Mika Salmisella pallo, lähti vetämään pallo pomppasi lava yli ja Häkkisen on paikka, siellä syötti Miika Turuselle. Miika syöttää Niinalle, Niina Mikalle, Mika Johannalle. Johanna takaisin Mika Salmiselle. Mika lähtee haastamaan, nostaa yksi. Lähteekö yrittää vanha-aikaista? Lähti, mutta se ei onnistunut tällä kertaa.
Ja niin Häkkinen sai vedon ja vanha Myrkky torjui hienosti. Ja siitä Arttu Pihlainen katkaisi syötön ja lähtee hyökkäykseen Arttu Kiraamolle, joka jättää Joonas Kääriäiselle. Joonas Kääriäinen syöttää Pihlaiselle. Pihlainen pyörittää. Siellä oli maskia, tehty kyllä kovasti, mutta pallo ei mennyt maalin asti. Mika Turunen maalin taakse hassuttelee. Arttu Kiraamo ottaa pallon pois ja syöttää Arttu Pihlaiselle. Ja siinä oli tuttu parivalekko Junkkarinen Kauko, mutta Petteri Pokela jälleen etevämpi. Nuoriso pääsee 3-2 hyökkäykseen. Nuoriso tarkoittaa sitä, että Uurainen All Stars tosiaan pelaa 3 ketjulla, josta yksi on nuorisoketju ja tämä ketju on juuri se nuorisoketju. Amos on vähän kuvassa. Ai yritätkö tässä loppuun? Ai. Tää on suoraan keskellä taas. En taas! Hyvä katto Juho Lahtiselta. Siinä oli Petteri Kauko pääsemässä maalintekoon. Ja Petteri Kauko vetää tolppakeliseen. Ja sieltä Mikko Kalteva ottaa pallon, rauhoittaa isänä Elkeen. Syöttää Mikko Hirvoselle, Mikko Hirvonen jatkaa Onkalle, Onkka siinä ei saa palloa haltuun. Markus Hänninen haastaa ja Kalteva puolusti hienosti. Hirvosen Mikko hassuttelee. Heti, mutta hiukan ohi maalin. Juha Valkama yritti Arjekoriklan syötössä viimeistellä, mutta tällä kertaa ei onnistunut. Hyviä paikkoja tulee julkisjoukkueelle. Oskari Joutsen vetää ja Petteri Pokela torjuu Marjoja. Ja sieltä Uurainen All Starsin 8. maali. Vai oliko jopa 10. maali? Maalintekijä Tiina Tanner. Ja tilanne on 10-2. Arttu Kiramo veti, mutta Mika Salminen blokkasi vedon hyvin. Mika Salminen nostaa hyökkäystä, syöttää Johanna Käämiselle, Kääminen haastaa. Eetu Etelämäki ei päässyt tekemään maali edestä maalia. Ville Väyrynen katkaistaan syöttö häneltä. Ja Joonas Kääriäinen laittaa Arttu Pihlaiselle. Pihlainen on ollut kovalla pelipäällä tänään. Antti Tomas Heikkinen hassuttelee siellä, haastaa. Arttu Kiramo Joonas Kääriäiselle.
Ja sieltä haettiin Miika Turuselle kolmatta maalia tähän otteluun, mutta ei tullut vielä tällä kertaa, mutta vielä on paljon peliä jäljellä. Sinuhe Valliinamo rauhoittaa pelin. Julkiset vaihtaa, tulee pitkä avaus. Leevi Ikävä ottaa maalilla. Petri Kauko vetää suoraan ilmasta maalille. Ja tilanteeksi 10-3. Kauko jatkaa kentällä, Joona Junkkari syöttää Sinuhelle, mutta Sinuhelle syöttö katkaisi. Juho Lahtinen katkaisi hienosti syötön. Uren Oostars pyörittää. Sinkku katkaisee, jatkaa Junkkariselle. Junkkarinen haastaa, syöttääkö Kaukolle? Ei syötä, vaan syöttää Leeville ja Leevi Ikävalko petää ja Petri Pokola torjuu. Ja nyt siinä oli rike huomattu. Mikko Kaltuan rikko, oli mailaan lyönti. Jääkiekkoilijalle on tietysti salipälisäännöt on vähän haastavammat, kun on niin herkkä laji tää salipäli noiden mailaan nostojen ja mailan lyöntien suhteen, jos vertaa jääkiekkoa. Minä Lager hassuttelee Jonna Junkkarista, syöttää aavistuksen ohi, meni sieltä veto. Oskari Joutsen Arja Korisevalle. Koriseva syöttää. Oskari Joutsen katkaisee. Katsotaan pysyykö Oskarilla työpaikka. Hassuttelee. Hakee maali eteen Onkalle, mutta Petteri Pokela nappaa pallon. Mikko Hirvoselle hakee syöttöä Juha Valkamalle, mutta ei mene perille. Sieltä Mikko Hirvonen haastaa Arttu Kiramolle ja Kiramo ottaa haltuun ja nostaa hyökkäystä, syöttää Valkamaan. Valkama syöttää, laittaa juoksupallon Arja Korisevalle ja kohta taistellaan kulmassa. Ja Eetu Etelämäki ottaa pallon, syöttää Joona Käymisen ja Käyminen syöttää Miika Turuselle ja Turusen Miika ja vanha Mylkky torjuu. Ja pallo yli laidan. Mika Salminen syöttää Niina Häkkiselle. Niina Häkkinen nostaa, katsoo vetopaikkaa, yritti syöttää Johanna Käymiselle, se katkaistiin syöttö. Johanna Käyminen kulmassa syöttää Eetu Etelämäelle. Ja Johanna Käyminen edelleen taistelee Eetun kanssa. Eetu hassuttelee Joonas Kääriän ja haastaa Eetulta. Mutta Eetulla pysyy pallo. Syöttää Mika Salmiselle, Mika Salminen ottaa hassutusmoodi ja syöttää Eetulle ja Eetu tekee maalin.
tilanteeksi 11-3 Eetu Etelämäki teki ja Mika Salminen syötti. Ja täältä Jonne Junkarinen avaa Leevi Ikävalkolle. Leevi yrittää maalille, syöttää Petri Kaukolle vielä ja hienosti Juho Lahtinen puolusti. Siinä Sinuhe Wallinheimo syötti Petri Kaukolle. Petri Kauko veti ja Petteri Kokelan kypärä pelasti tilanteen. Toinen erä on pelattu. Tilanne 11-3 ja vielä on kolmas erä jäljellä. Uuden All Stars vaihtaa jälleen kokoonpanoa, jotta saadaan hyvin paljon pelaajia pelaamaan tämmöiseen tapahtumaan.